Kuuluuko se ääni? Tässä on aika paljon kohinaa tänne päin ainakin. Kuuluu ääni ainakin minulle. Hyvä. Ja toivottavasti näkyy esityskin, eli laitoin tähän aika pitkän esityksen. En ole varma, jaatteko näitä materiaaleja, mutta tässä on paljon sitä taustamateriaalia, mitä nyt en käy tässä ajassa kaikkea läpi. Mutta tosiaankin ollaan ministeriössä nyt työstetty tätä itse- ja omahoidon kokonaisarkkitehtuuria, ja se on itse asiassa eilen juuri sitten linjaorganisaatiossa käsitelty ja hyväksytty sähköisesti julkaistavaksi, ja se tulee sinne yhteistyötiloihin, mutta jos sitä ennen haluaa näitä tarkastella, niin tämä materiaali on ihan jaettavissa. Ja tässäkin nyt osallistujissa varmaan on mukana henkilöitä, jotka myös oli työstämässä tätä kokonaisuutta. Eli tässähän on tausta sellainen, että tällä alueella on paljon tehty työtä, mutta semmoinen kokonaiskehittämistavoitteiden tai se tavoitekuvauksen puute on ehkä hieman hämmentänyt, että on jonkin verran ollut hajanaisiakin näkemyksiä, että mitä nyt edistetään missä vaiheessa. Ja tuossa maaliskuussa ihan sen koronan alla me nyt sitten käynnistettiin tällainen itse- ja sähköinen kokonaisarkkitehtuuri työ, missä haluttiin nimenomaan koostaa tämän alueen työtä ja tuoda nyt sitten vielä se tavoite vähän selkeämmäksi. Tässä oli sinänsä hankala tilanne, eli tässäkin jo edellisessä esityksessä mainittu asiakastietolaki on edelleen hallituksen esityksen statuksella ja sitä ei ole saatu nyt eteenpäin myöskään tässä vaiheessa, kun tämä lähtee julkaisuun, mutta kuitenkin nyt sitten ennakoitiin niitä tavoitteita, mitä sekin mahdollistaa. Ja tässä nyt sitten haluttiin selkeyttää näitä ihan peruskäsitteistä lähtien tätä kokonaisuutta, mutta ensisijaisesti kirkastaa sitä visiota ja tavoitetta, mikä tällä alueella on, ja sitten myös osaltaan selkeyttää kansallisen ja alueellisen palvelun kehittämisen työnjakoa. Tietenkin nyt sitten jos ajatellaan yrityksiä, markkinoita, niin tavoitetilan selkeyttäminen varmaan helpottaa myös heidän tulkintansa siitä, että mitä asioita kannattaa jatkossa tehdä tuohon infraan liittyen nyt sitten lähinnä. Mutta tässä on tosiaan tehty sitä perustaa ihan selkeytystä, ja tässä näkyy nämä, että omahoitoa on nyt ajateltu, että se on sitä asiakkaan tai potilaan itsensä toteuttamaa toimintaa, missä on kuitenkin ammattihenkilöllä, palvelujärjestelmällä myös jokin rooli. Eli itsehoito on sitten sitä aivan omaehtoista toimintaa. Näissä molemmissa henkilö voi käytännössä samaa tietoa, samojen sovellusten tai mittareiden tai kirjausten pohjalta tuotettua tietoa jakaa sitten halutessaan eteenpäin nyt sitten. Ja sähköinen asiointi on ehkä enemmän tällainen tukifunktio, missä kuitenkin sitten on myös se rajapinta sinne palvelujärjestelmään enempi läsnä nyt sitten asiakkaan tai sen yksittäisen henkilön näkökulmasta. Tässä näkyy sitä visiota, mitä on työstetty. Siitä julkaisussa löytyy nyt visioon liittyen sitten vielä myös sitä perustelua tähän, eli siinä korostuu se infra- ja palvelujärjestelmän rooli. Tähän nyt haluttu tai koetettu tuoda sitä henkilön näkökulmaa, eli miten hän siinä toimii. Eli hänellä on käytössään nyt sitten erilaista luotettavaa informaatiota ja näitä hyvinvointi- ja terveyssovelluksia ja palveluita, mitä voi itse valita sitten käyttöönsä parhaan taitonsa mukaan. Ja niiden avulla nyt saa tietoa liittyen siihen omaan elämäntilanteeseensa, asiaansa, tarpeeseensa tai vaikka liittyen palveluihin, mitä hakee. Ja samalla nyt sitten henkilö tuottaa monenlaista tietoa ja niitä voidaan nyt sitten näiden sovellusten avulla esimerkiksi helposti sitten tallentaa sinne omaan tietovarantoon ja jakaa tarvittaessa myös eteenpäin. Samoin hän nyt sitten jatkossa saa sitten omaa potilas- ja asiakastietoaan niihin omiin sovelluksiinsa ja palveluihinsa käyttöön, mikä on selvä muutos nyt sitten aikaisempaan tilanteeseen. Täällä on sitten toiminta-arkkitehtuuri ja voin hiukan avata tätä toimintamallia. Eli en nyt ottanut noita vaikka toimijoita ja näitä perusasioita tähän mukaan, mutta toimintamallista tähän on tuotu näkyviin nuo itsehoidon prosessit. Sinne on tunnistettu tämä hoidon ja palvelutarpeen arviointi itsenäisesti, anonyymisti.
Ja sitten se itsehoidon toteuttaminen. Asioinnista erottuu neuvonta ja ohjaus ja ajanvaraus sekä tuo palvelujen ja palvelunantajien vertailu. Tähän on tuotu myös palveluprosessia tietenkin näkyviin hyvin ylätasolla ja siihen on kiinnitetty näitä omahoidon prosesseja, eli siellä on palvelutarpeen arvioinnissa, palvelun toteuttamisessa, seurannassa sitten sitä henkilön omaa osallistumista ja panosta siihen kokonaisuuteen. Et kokonaisuutenahan kuitenkin tavoitteena, että itse ja omahoito just osallistaisi sitä henkilöä, antaisi hänelle paremmat voimavarat ylläpitää omaa terveyttään ja hyvinvointiaan. Ja jos ajatellaan nyt hallitusohjelmaa, niin sieltähän tulee hyvin voimakkaasti näitä tavoitteita ja myös sitä ennaltaehkäisevän toiminnan kasvattamista nykytilanteeseen verrattuna. Ja siltä osin myös tässä nyt on ollut koko ajan tässä työssä tarve pohtia myös sitä, että miten tietoa saadaan hyödynnettäväksi, oli se sitten se henkilön oma tarve ja halu tai sitten palvelujärjestelmän tai sitten tämä tiedolla johtamisen ohjauksen tarve. Eli myös itse ja omahoidosta halutaan yhä enemmän sitä seurantatietoa, toteumatietoa ihan eri palveluiden suunnitteluun, toiminnan suunnitteluun tueksi. En nyt noihin mene. Päätietoryhmistä. Tuossa on nyt tuossa vasemmalla ylhäällä hyvin tuttuja päätietoryhmiä, eli noita perinteisiä sen käytönkin ryhmiä, eli terveydenhuollon potilastiedot, sosiaalihuollon asiakastiedot ja niin poispäin, lääkitystiedot. Mutta siinä on tuo ryhmä hyvinvointitiedot, ja siitä on nyt sitten avattu tässä työssä. Sieltä on tunnistettu vaikka esitiedot, erilaiset päiväkirja- ja seurantatietotyyppiset tiedot, oire- ja palveluarviot ja erilaiset mittaustiedot sekä näihin liittyvät mahdollisuudet lähettää sitä tietoa nyt sitten vaikka kolmannelle osapuolelle analysoitavaksi ja työstettäväksi niin, että saadaan erilaisia hyvinvointiraportteja tai analyysituloksia. Samoin riskitesti- ja virtuaalitarkastusten tuloksia saadaan jo näissä hyvinvointiterveyspalveluissa, mitä on netissä ja sovelluksista tarjolla. Ja henkilö voi toki näitä tallentaa itselleen muistiin, mutta myös sitten varsinkin siinä omahoidon kontekstissa jakaa myös ammattihenkilölle. Ja näiden hyvinvointitietojen tuottaminen voi olla myös osa sitä yhdessä suunniteltua omahoidon toteuttamista, eli on tarvetta tuottaa vaikka sitä seurantatietoa, tehdä uusi hyvinvointiarviointi tai terveystarkastus ja välittää ne tiedot sitä ammattihenkilöille arvioitavaksi, että onko tilanteessa menty parempaa vai huonompaa. No, tässä näkyy näitä loogisia tietovarantoja, niitä on nyt ryhmitelty tässä ihan sote-toimijoiden osalta. Lisäksi sitten kirjoittuu nämä kannan keskitetyt tietovarannot, valtakunnalliset tilasto- ja rekisteritiedot ja niin poispäin. En mene niihin nyt tässä taas sen enempää, mutta tuolla alhaalla oikeassa kulmassa näkyy tuo kansalaisen tietovaranto. Eli siinä on koetettu tavoittaa sitä, jos kansalainen nyt tallentaa niihin omiin sovelluksiinsa tai vaikka nyt sitten näiden kansainvälisten toimijoiden pilvipalveluihin tai muiden toimijoiden pilvipalveluihin niitä omia terveys- ja hyvinvointitietojaan, että missä ne sitten sijaitsevatkin. Tietojärjestelmäarkkitehtuurista. Tuossa on tuo tietojärjestelmäkartta. Siitä voisi nyt todeta, että vastaavasti on ryhmitelty tässä niitä kansalaisen itse käyttämiä järjestelmiä, esimerkiksi nyt omat hyvinvointisovellukset, erilaiset sosiaalisen median alustat, lääkinnälliset laitteet ja terveyssovellukset, mutta sitten noita muitakin tuttuja, eli omaa kantaa ja 1112-sovellusta, mitä paljon hyödynnetään. Mutta sitten tuossa on tuo seuraava kerros on ammattihenkilön ja kansalaisen yhdessä
käyttämät järjestelmät, eli siellä on nyt sitten vaikka Oma Olo, Terveyskylää, missä molemmissa on se mahdollisuus, että se ammattihenkilö tulee mukaan jossakin vaiheessa sitä prosessia. Siellä on oma tietovarantoa ja näitä erilaisia alueellisia asiointiportaaleita ja palveluita, mitä kautta pystyy myös sitten jakamaan tietoa sinne palvelujärjestelmälle. Tänne on tuotu myös vaikka etävastaanotojärjestelmät, eli näitä palveluiden korostuminen nyt sitten oli yksi piirre tässä korona-aikana, ja niitä nyt jonkin verran käsitellään myös tässä itse- ja omahoidon näkökulmasta, mutta tietenkin ne koskettaa sitä koko ensisijaista sosiaali- ja terveydenhuollon palvelukokonaisuutta. Täällä on sitten lisäksi nämä ammattilaisen omahoidossa käyttämät järjestelmät, eli näitä perusjärjestelmiä, joilla tätä kokonaisuutta mahdollistetaan. Eli vaikka potilas- ja asiakastietojärjestelmät, erillisjärjestelmät, apteekkijärjestelmät ja niin poispäin. Siellä on nyt sitten oma- ja itsehoidon näkökulmasta myös tuotu näkyviin näitä hyvinvointitietoja käyttävät ammattilaissovellukset, että jos siellä on se vastinpuoli nyt sitten, mitä on tarvetta käyttää. Lisäksi siellä on nostettu näitä taustajärjestelmiä näkyviin. Niissäkin on nyt sitä itse- ja omahoidon rajausta, mutta paljon on varmasti tuttua. Ja sitten on nuo yhteiset tukijärjestelmät, esimerkiksi vaikka suomi.fi-palvelut nyt sitten tunnistautumisen ja valtuuksien viestien osalta. Mutta jos katsotaan näitä vuorovaikutuskuvia nyt sitten vähän tarkemmin kuin edellisiä, niin tässä on nyt sitten itsehoidon näkökulmaa, eli tähän on nostettu näiden henkilön itse käyttämien järjestelmien sellainen ryhmä, missä on noita hyvinvoinnin verkkopalveluita, hyvinvointisovelluksia, Oma Olo, Terveyskylä, ja sitten on nämä mahdollistavien järjestelmien ryhmä tai ehkä enemmän ammattihenkilöiden käyttöön tarkoitettujen tietojen ryhmä, eli siellä on reseptikeskusta, omaa tietovarantoa, potilastiedon arkistoa, sosiaalihuollon asiakastiedon arkistoa, mitä kautta nyt sitten henkilö toisaalta voi välittää näitä itse tuottamiaan tietoja, mutta myös ottaa käyttöön sitten niitä omia asiakas- ja potilastietojaan, lääkitystietojaan. Hyvinvointitietojen osalta tuonne on nyt sitten lisätty vielä tuo Omakanta, missä myös niitä voidaan jatkossa sitten katsella, kun oma tietovarannon sisältö laajenee, ja tahdonilmaisupalvelu, jossa henkilö voi hallinnoida sitten näitä tietojen luovutuksia, olipa sitten kyse omista asiakas- ja potilastiedoista tai sitten näistä hyvinvointitiedoista. Sitten on vertailun vuoksi tämä omahoito. Tässä on nyt sitten omana ryhmänään tuo alueelliset ja muut järjestelmät kantapalveluiden lisäksi. Eli siellähän on se tilanne, että on hieman erilaisia käytäntöjä, ehkä minne nyt sitten vaikka nuo terveyssovellusten lääkinnällisten laitteiden tiedot tallentuu, välitetäänkö niitä jonkun tuollaisen asiointikanavan kautta, tallentuuko ne ammattihenkilön toimesta suoraan sitten vaikka potilastietojärjestelmään tai alueelliseen tietovarantoon tai millä tavalla se on ratkaistu sitten kullakin alueella. Siinä voi olla jonkin verran eroja tällä hetkellä ainakin, mutta tuossa kansallisessa osuudessa nyt näkyy tuo taas asiakas- ja potilastiedojen luovuttaminen sekä hyvinvointitietojen käyttö asiakkaan näkökulmasta. Täällä on sitten vielä näitä kerroskuvia. Eli täällä näkyy tämä henkilö nyt itsehoidon toimijana ja nämä tunnistetut prosessivaiheet, eli neuvonta ja ohjaus, palvelutarpeen arviointi ja itsehoidon toteuttaminen. Ja tähän on nostettu näitä tietojärjestelmäpalveluita, jotka näihin kohtiin liittyy. Eli
nyt sitten vaikka neuvontapalvelut, itsearviointipalvelut ja niin poispäin. Ja niihin liittyvät nämä keskitetyt tietovarannot sekä tuossa välissä sitten tietojärjestelmäpalvelut, kuten vaikka hyvinvointisovellukset tai vaikka Oma olo ja terveyskylä. Tuossa näkyy nyt sitten, että näistä just osasta on yhteys noihin keskitettyihin tietovarantoihin, mutta ei toki aivan kaikista. Asioinnin osalta niin ikään täällä näkyy nyt henkilö ja tuo ammattihenkilö molemmat toimijoina. Ja näitä tunnistettuja prosessivaiheita, eli palvelutarpeen arviointi, neuvontaohjaus, se ammattihenkilön kanssa yhdessä suoritettu palvelutarpeen arviointi, mahdollinen palvelujen tai palveluantajien vertailu, ajanvaraukseen liittyvät toiminnallisuudet ja asiakaspalaute, palveluiden toteutus, mutta sitä ei ole tähän avattu, koska se löytyy sitten siellä ensisijaisen käytön kokonaisarkkitehtuurissa tarkemmalla tasolla kuvattuna, eikä ole niinkään tätä omahoitoa. Tuossa voisi nostaa nyt vielä vaikka tuo asiakaspalaute, eli siinä ei ole vielä tämmöistä keskitettyä järjestelmää tai ei ole pohdittu, että millä tavalla nämä tiedot sitten saadaan käyttöön, mutta siinähän on nyt sitten määrittelytyötä tällä hetkelläkin käynnissä, että saadaan sitäkin edistettyä. Sitten on tämä omahoidon osuus, eli täällä on henkilö ja ammattihenkilö yhteisenä ryhmänä, eli siinä ei ole tarvetta sitten erotella, että mihin prosessivaiheisiin he liittyy, koska he liittyvät kaikkiin. Eli täällä on edelleen tämä palvelutarpeen arviointi, palvelun tai palvelukokonaisuuden suunnittelu, palveluiden toteuttaminen ja seuranta. Ja näihin nyt liittyy sitten näitä tietojärjestelmäpalveluita, vaikka tuo esitietojen tai omahoidon suunnitteluun liittyvät järjestelmäpalvelut ja yhteydessä vaikka seurantatietojen käyttö ja syöttö. Ja tuossa on aika isompi ryväs sitten jo noita tietojärjestelmiä, joista saadaan myös sitten sekä asiakas- ja potilastietojärjestelmiin että keskitettyihin tietovarantoihin sitä tietoa hyödynnettäväksi, kun henkilö sitä jakaa sitten eteenpäin. Mutta tässä oli hyvin tiiviisti nyt läpikäytynä tämä kokonaisuus. Hyvä. Kiitokset. Oikein hienoa, että on tämmöinen yhtenäinen esitys tästä kokonaisuudesta. Onko nyt jollakin kysymyksiä? Olisin ainakin itse nyt ollut kiinnostunut siitä, että tuleeko tähän vielä mahdollisuus esimerkiksi yrityksillä kommentoida tätä arkkitehtuuriraporttia niin ennen kuin se on tavallaan ihan lopullinen. No, meillä oli tässä lokakuun vaihteessa oli avoin tämmöinen palautekierros, runsas 2 viikkoa, eli siinä oli mahdollisuus nyt tätä versiota kommentoida. Tämä meidän on tarve saada nyt ulos, koska sitä käytetään vaikka noiden alueellisten valtionavustushankkeiden ohjauksessa, missä on näitä asioita nostettu, mutta tiedetään jo valmiiksi, että ensi vuonna tämä varmaan on tarvetta päivittää tätä nyt sitten asiakastietolainkin osalta ja varmasti myös muilta osilta, eli ihan siihen voi lähettää meille palautetta. Siinähän oli minä tai sitten Jaakko Penttinen yhteyshenkilöinä ja uskoisin, että tässä nyt oli tavoitteena saada juurikin sellainen ensimmäinen versio nyt sitten, että tunnistetaan se tarve jatkaa sitä työtä. Joo, jatkossahan on ihan mielellään tämän PHSIKin jakelulistan kauttakin sitten informoidaan näistä lausuntopyynnöistä ja tämmöisistä, jos tulee semmoinen tilaisuus, niin voi käyttää sitten hyväksi tätä meidän
verkostoa. Hyvä tietää jatkossa. Niin. Joo, koska nyt ei saatu kauheasti tietoa tästä, mutta varmaan jotkut, jotka oikein hyvin seuraa STM-sivuja, niin ehkä löysivät sen. Mutta hyvä esitys joka tapauksessa, kiitos. Ja siihen nyt jos ei